Niin, eli siis päivää. Nyt, sori, tuossa ensimmäinen minuutti meni vähän, kun en tiennyt miten saan äänen tähän videon päälle, mutta toivottavasti tämä näytön tallennus niin ei vaikuta mun suorituskykyyn mitenkään. Pitää vähän muistella nappuloita. En oo pitkään aikaan pelaillut Blitzia. Tai muutenkaan Forttia. Että... Elikäs siis... Mikä meidän... Miksi mä en pysty droppat? Voi vitsit. Näin. Okei, eli tosta reloadataan. Koitetaan ottaa W. Aha. Mikä se toi oli? Onko XR-ripä? Onhan se. Mä droppaan furyn. Okei. Käydäänpäs hakea tuolta vähän pelaajia alas. Niin tää video ei oo ihan tylsä. Okei, osuin aika hyvin. Ai perhana, miksi mä otin fallia? Noin, oi. Twinemäki. Käydään hakea täältä porukkaa. Mitä? Hei. Aha, no nyt hävittiin ensimmäinen peli ton takia. Se oli varmaan joku ihan hyväkin pelaaja, kuka tossa oli. Että... Tää kaikki siis tulee mun YouTube-kanavalle tää video. Katsotaan, onnistunko mä saamaan sen YouTube-kanavan tähän, että mä voin muutenkin jatkossa kuvailla Fortti-sisältöä tänne. Ja toivottavasti siellä saadaan myös lisää tilaajia. Pystyn mä siirtämään tota. Voi perhana, mä en pysty siirtämään tota. Hei. Hei. Mikä tässä mun hiiressä on ongelmana? Noniin. Lännetään itse asiassa tänne Anvil-parkkiin. Nyt on Twinemäki. Ampas mulla paska aine. Mitä hittoa, miksi tuollakin on pelaaja?
Hyi perhana. Tää on vähän... Mä en ampunut, mut silti tää ampuu. Dropataan noin 2. Aha. No mä painoin vahingossa eitä. Dropataan ne uudestaan. Okei, niin mä näen tulevan stormin. Mä en siis osaa builda yhtään tällä näppäimistöllä ja hiirellä. Ja kiva kun mulla on haulikkoa ja tässä on pelaaja. High stake shotgun. Oh my god. Joo, on tosi hyvää gameplaytä siis oikeesti. Oi, mä sain tän. Twinfire auto shotgun. Oi perhana, täällä on joku kruunupelaaja. Noin. Ai perhana. Ai perhana, miksi toi tekee noin paljon damagea? Mä sain tän kruunupelaajan. Mä oon voittanut tän pelin. Okei. Mikä medaljonkin tässä sitten on? Ei kukaan kyllä varmaan halua katsoa kreatiivia, että otetaan tätä. Monta kruunuvoittoa. Ensimmäinen peli, se eka peli oli lämpä. Otetaan nyt vaikka 15 minuutin video, että mä voin tehdä vaikka saman tien toisen. Nyt kun mä tiedän, miten mä saan tähän tän rekordin. Ja kun tää ei vaikuta mitenkään mun suorituskykyyn. 10 minuuttia kuvattu. No voi perhana. Eli mä emotaan ja kiitän Bussikoskia niin beistä.
Joo. Okei, Twinfire alkuun. Hoo. Okei, mä oon jo stacked jätkät. Tarvii vaan Twinemäkin tähän, niin kaikki on hyvin. Oi. Onko edes huono aimi? Häh? Ja pitää lähteä alueellekin. Miksi tää mun ukko pysähtelee tässä? Jäi. En mä kyllä nyt ehkä edes jopa vaihdattais. Pire toimii paremmin kuin hyvin. Kuinka huono tää jätkä on ja kuinka huono mä oon. Joo, no tässä taisi olla tää video, että nähdään varmaan ensi videolla ja toivottavasti tää ääni on kuulunut.